Ville Peltonen Suomen joukkueen kapteenina käy siinä hoitamassa kättelyseremoniat ja sen jälkeen vähitellen päästään ottelu aloittamaan. Yhdysvaltain maalia vartioinee Greg Anderson, Chicagon maalivahti, joka ensimmäistä kertaa esiintyy Yhdysvaltain maajoukkueen paidassa. Ja tässä jatkosarjassa pisteet ovat vielä enemmän kullanarvoisia, kun pelataan näistä sijoituksista. Muistetaan siis se, että jatkosarjan ykkönen kohtaa toisen lohkon nelosen ja kakkoset ja kolmoset pelaavat sitten vastakkain. Tuomari on Tšekin Milan Minaj ja tästä lähtee homma käyntiin. Ja katsotaan, miten leijonamiehistö on latautunut otteluun. Siinäkään ei tietysti mitään moitteita voi olla latautumisessa, mutta miten peli lähtee kulkemaan, niin se nähdään tässä pikkuhiljaa, kun homma lähtee vyörymään Nummelin pärin puolustajaparina. Ja yliopistopeleistä nyt nähdään, löytyykö näyttöä sitten Yhdysvaltain päävalmentajan tehtävissä. Sieltä spurttaa suomalaispuolustajien läpi heittämällä yhdysvaltalaispelaaja. Ja siitä tulee todennäköisesti rankkari niin kuin tuleekin. Tällä tavalla Jan Stastny porhaltaa suomalaispuolustajien välistä kuin avoimesta portista ja ajassa 2.21 ensimmäinen tilastomerkintä ja se on rangaistus kuljetus Yhdysvaltain joukkueelle ja siinä käy kyllä hohojaa suomalaispuolustajille. Niin räväkästi tämä Bostonin pelaaja spurttaa sieltä keskeltä läpi ja rankkari on tosiasia. Stastny, joka on 23-vuotias Bostonin pelaaja, isä on legenda eli Peter ja nyt nähdään sitten millä tavalla Stastny onnistuu. Tuleeko tässä ottelun avaus? Maali Niittymäki tarkkaan. Stastny tulee aika hiljaa ja Niittymäki. Ai ai, mikä koppi. Niittymäki kiskaisee pojalta siitä. Kaikki palikat pois, se jää sinne hanskaan niin, että heilahtaa. Stastin laukaus on kyllä hyvä, mutta katsokaa Niittymäen torjuntaa. Olympiakisojen paras maalivahti Antero Niittymäki näyttää siinä Stastille vähän mallia, että hei hei, täältä pesee. Antanut kaksi syöttöpinnaa, sitten tulee Yhdysvalloille yhtäkkiä 2-1 jälleen ja Niittymäki torjuu. Nyt aukeaa kyllä Suomen puolustus jostain syystä kummallisesti. Nyt taas tässä niin sanotussa tutussa roolissa, vaikka tässä turnauksessa se rooli on ollut ihan jotain muuta. Sitten tulee kaamea virhe omalla alueella ja sen kaamea virheen seurauksena tulee myöskin rankkareissa 4-0-5 peli, josta se nyt puututaan siihen, mitä Jukka puhui studiossa ennen ottelua, että Suomi on hereillä tässä ottelussa, niin ensimmäinen 2 minuuttia se voidaan hyväksyä. Sen jälkeen 2 seuraavaa minuuttia on ollut täydellistä nukkumista. Ja Freddie Meyer 34 ja toinen pakki Joe Corvo, Niittymäki torjuu eteensä, loput hoitaa Suomen puolustus hetkeksi, mutta ei hoida loppuun saakka. Ja niinpä uudelleen Corvolle, tämä pistää peli pyörimään ja sitten laukaus, jonka Niittymäki taas tulee vahvasti torjumaan ja kiekko pois Suomen alueelta. Laus keskialueelle viuhkaa ja toisella puolta spurttaa Kallio, joka on tehnyt 3 maalia aikaisemmissa otteluissa. Ja Kallio odottaa vain nyt sitä syöttöpaikkaa, joka tulee Värille, Väri tulee hyvän tilanteeseen ja hyvä laukaus lähtee Väriltä. Sitten on vaarallinen paikka. Erittäin hyvin siinä tulee Kallio peittämään, mutta Yhdysvallat pääsee 2-1. Stastny jälleen liukuu maalin edustalle. Syöttö tuleekin ja ohjaus, mutta menee yli maalin. Syöttöpelinä siihen pääsee Haala väliin ja sitten vain nopeasti siihen Kiekkovärin Heimille. Hyvä syöttö Jarkko Ruudulle. Ruudun komea laukauskin tulee ja komea myöskin Greg Andersonin torjunta. Hyvä kuvio tältä kolmikolta. Jarkko Ruutu laukoo, Sean Barrenheim antaa viimeisen ratkaisevan syötön ja Greg Andersonin hyvä torjunta. Chicago. Sieltä nousee sitten Nummelin omalle paikalleen, eli laukaisen paikalleen. Rangaistus on tulossa, maali on tyhjillään ja kiekkoa lyödään sinne maalin edustalta sisään. Ja sitten tulee voimalla sinne Santalan selkään Ryan Malone. Käsi on noussut kuitenkin pystyyn jo aikaisemmin. Ja se tietää sitä, että ajassa 8.58 tulee Yhdysvaltain ensimmäinen rangaistus. Peltonen taas lähtee homma pyörimään. Peltonen tulee siellä laukaisijan paikalle. Siitä on kertaalleen Ville maali tehnyt, mutta nyt on syöttö huono. Mutta hyvin hän pysäyttää siinä vastaan rynnistävän yhdysvaltalaispelaajan. Jatalolle kiekko, Saravo hakee laukaisupaikan siitä ja antaakin sitten yllättäen syötömaalin kulmalle Jussi Jokiselle. Ajatus oli hyvä. Sitten lähtee vuorostaan Luomankuti ja kiekko. No nyt se on ainakin häkissä, kyllä. Siellä ensin näytetään sitä, että se käy jossain siellä tolpassa. Rangaistus on myöskin tulossa ja ajassa 11.13 leijonamiehistö avaa maalitilin. Kiekko taitaa povata raudoista ulos ja sieltä tulee myöskin siis rangaistuksia, mutta katsotaan tämä maalitilanne uudestaan vielä. Se oli sen verran räväkkä paikka, että siitä Luoman laukauksesta joka tapauksessa maalin edestä kiekko ohjataan häkkiin ja tällä tavalla Suomi johtaa ottelua 1-0 ja rangaistuskin on vielä jatkotilanteesta tulossa. Hal Gill komennetaan Yhdysvaltain joukkueesta rangaistusaitioon. Katsotaan uudelleen vielä. Mikko Luomalle tulee tämä laukaisupaikka Saravon laukauksen jälkeen. Täältä näin Jokinen pelaa Luomalle ja Luoman laukaus ja siellä on sellainen muuri, että kukaan ei näe paljon mitään. Ja sitten maalin kulmalta pääsee suomalaispelaajista ohjaamaan Mikko Koivu kiekon tyhjään häkkiin ja peli on Suomelle 1-0. Tärkeä avausmaali tämän alun vaikeuden jälkeen. Luoma laukaus tolppaan ja sieltä Mikko Koivu ohjaa turnauksen ensimmäisen tehopisteensä ensimmäisen maaliinsa tässä. Ja saman tien Hal Gill, Harold Gill rangaistusaitioon.
Mennes käynnistää hyökkäyksen, Jokinen painaa siellä laidasta. Takaa tulee Mikko Lehtonen, menee maalin kolmalle ja loistosyöttö tulee sinne Lehtoselle, mutta Lehtonen ei pääse sitä kunnolla ohjaamaan. Hienosti pelattu tilanne kuitenkin. Uudelleen Kukkonen, Mikko Koivu, ja Koivu harhauttaa hienosti, pelaa Jokiselle. Kukkonen saa kiekon ja laukaus lähtee, sieltä menee yli maalin. Ja tämä nelikko saa nyt hyvää vyörytystä aikaan. Hetken kuluttua joukkueet täysin lukuiset, Lehtonen uudestaan viivalla. Pitää rauhassa kiekon hallussaan, pelaa se Mikko Koivulle. Mikko Koivu loistava syöttö maalin eteen, ja siinä on sitten just Jokisen paikka. Mutta Craig Anderson torjuu. Todella vielä 10 sekuntia aikaa, Miettinen pelaa Nummeliinille, sitten Peltonen hakee laukaisupaikkaa ja Peltoselle uudelleen kiekko, laukauksia vain pitäisi nyt alkaa tulla sieltä, jo Peltonen hakee, sieltä lähtee Nummeliinin tulinen kuti ja kiekko pomppaa sinne takaisin Nummeliinille, Nummeliin potkaisi sen Peltoselle, Peltonen vaikeuksissa, mutta taitavasti hän kääntää sen Miettiselle, Miettinen laukaus epäonnistuu ja niinpä komissaari pääsee väliin Yhdysvalloilla. Rikki Haalin johtavan hyökkäyskolmikon jäälle Wärinheim. Takaa tulee Haala ja sitten Wärinheim uudestaan rajaa itse maalille. Wärinheim menee ja loistavasti loppuun saakka ja tekee Suomelle 2-0. Loistava suoritus on Wärinheimiltä ja peli on Suomelle 2-0 ja 26-01. Todella näyttävä suoritus ja ennen kaikkea se oli näyttävä suoritus jälleen tätä koko hyökkäys kolmikolta, joka karvasi voimalla kiekon alueella Suomen joukkueen haltuun ja Wärinheim ajaa sisään. 22-vuotias New York Islandersin Sean Wärinheim, toinen maali tässä turnauksessa ja upean suorituksen päätteeksi. Sieltä tulee Jarkko Ruudun syöttö Wärinheimille näin ja Wärinheim ottaa tyhjä pois ja sitten tarkka laukaus ohi Craig Andersonin ja peli on Suomelle 2-0. Se oli upea suoritus ja Jarkko Ruutu ansaitsee siitä täydet pisteet tästä upeasta syötöstään ja Wärinheimin viimeistely on kylmän rauhallista ja viileää. Wärinheim maalin tulvalla kiekko vaarasti pomppii. Wärinheim sieltä ensimmäinen kuitenkin löytää. Nummeliin toisella puolella. Ja Nummeliin hyvin täyteen vauhtiin jälleen. Tämä porukka on pannut hyvin. Jarkko Ruutu painaa sinne maalin edustalle, mutta Wärinheim tulee sieltä väkisin itse esiin. Hänet kaadetaan. Rangaistusta ei kuitenkaan tule. Nummeliin nappaa kiekon ja avaa sinne Kallio, joka pääsee sitten spurttaamaan. Ja sitten Kalliota vedetään rajusti käsille ja sitten tulee maalinteko vaikkakin. Rangaistus on joka tapauksessa tulossa. Sitten on tyhjä maali edessä. Viukola huitaa se ohi. Sitten tulee takaa Nummeliin. Suomi ottaa kuudennen kenttävälään jäälle. Poikittain syöttö. Sieltä nousee Mikko Koivu. Tämä jättää Saravolle. Saravon laukaus lähtee siitä. Ohjaamassa on pari suomalaista pelaajaa. Ja nyt kun Richard Park koskee kiekkoon, niin ajassa 31-53 yhdysvaltalaisrangaistus on tulossa. Pelaajista se, joka Stasnin kanssa ensimmäisenä aloittaa. Poikittain syötön Nummeliinilta, sen katkaisee Stasni. Koivu, Ruutu tulee takaa ja spurttaa sinne alueelle. Hänet vedetään kylmästi kumoon ja siitä tulee seuraava rangaistus. Nyt tarjota Suomelle 5-3 vastaan 1-44. Kampituksesta 2 minuuttia, joten nyt jos koskaan leijonamiehistöllä on sitten tilaisuus pistää tässä vähän isompi vaihde päälle ja laittaa kolmas maali taululle. Ja Andrews näyttää olevan varsinainen rangaistus Seppo. Sieltä vapaata paikkaa antaa loistavasti maalin kulmalle ja siitä se ensimmäinen paikka rakennetaan. Jokinen ei onnistu kuitenkaan. Sitten lähtee homma pyörimään Nummeliin. Siirtyy siihen keskelle. Lehtonen tulee viereen ja odottelee sitä syöttöpaikkaa Nummeliin. Maalin edessä kovaa kamppailua Nummeliin. Lehtonen ohi menee tämä pommi. Lehtonen ennättää kuitenkin kiekkoa ensimmäisenä ja pelaa rauhallisesti. Vielä on reilu minuutti 5-3 vastaan Nummeliin. Hakee jälleen paikkaa, Tuomo Ruutu painii siellä maalin edessä Nummeliin, tulee siihen vetopaikalle, loistava kutilta kulmaan! Nummeliinin ranteet käyvät siihen malliin, että peli on Suomelle 3-0, ajassa 32-44, olipa komea laukaus Nummeliinilta. Se on Nummeliinin toinen maali tässä turnauksessa ja Suomi pääsee pelaamaan vielä ylivoimaa 1-26. Komea ylivoimakuvio ja Nummeliinin laukaus on upeaa katsottavaa. Se ei jätä Craig Andersonille mitään mahdollisuutta ja ennen kaikkea siksi, että siellä on Tuomo Ruutu koko ajan maalin edessä ottamassa iskuja vastaan ja peittämässä. Ja sieltä tulee upea kuti, eikä toivoakaan nähdä. Siinä seisoo myöskin edessä Hal Gill, joka laittaa koko 2-metrisen kehonsa siihen vielä oman maalivahdin eteen. Sillä tavalla, että varmasti on kunnon muuri edessä ja tällä tavalla Nummeliin 6. tehovinna tässä turnauksessa komealla laukauksella. Ja Nummelin kiekko on kuitenkin hyökkäys alueella. Yhdysvaltain neljä on tiivinä siinä edessä kyllä, mutta Nummeliin löytää toiselta puolta heti välittömästi Miettisen. Väri on maalin edustalla. Poikittaa syötä Peltoselle on vähän hankala. Keskelle, neljän keskelle, sen jatkaa nopeasti Santala. Sieltä tulee komea laukaus. Ja missähän kiekko mahtaa käydä? Pitäisikö se käydä jopa tarkastamassa? Jonnekin rautoihin se sieltä kilahtaa. Ei ole elettäkään, että Minoas sinne menisi katselemaan sitä, jotta tilanne jatkuu. Ja Suomen panakki kun takaisin sinne Yhdysvaltain alueelle. Mikko Koivu on tullut jo kentälle. Väri liukuu taas kohta sinne marjeteen, jossa on Tuomo Ruutu nyt painimassa ja tekemässä tilaa. Jälleen kerran Väri on nyt viivamiehen paikalla, mutta nyt hän epäonnistuu. Ja sitten tulee Värille kiire, koska Jan Stasti purtaa alivoimalla karkuun. Niittyväkin ja loistava torjunta jälleen Niittyvältä. Parat pelastus patjalla, siitähän rangaistus joka tapauksessa tulee, mutta Niittymäki tälläkin kertaa osoittaa kyllä mahtavia pelimiehen taitoja, mutta ajassa 33-58 Aki Väri ottaa rangaistuksen. Kiekko karkaa häneltä siellä viivalla ja niinpä heittäytymisestä huolimatta Stasti pääsee karkuun. Nyt ei sentään rankkaria tullut, vaan Niittymäen
tässäkin tapauksessa ilmiömäinen torjunta. Hän on nyt kaksi kertaa kouluttanut Stasniaa sillä tavalla, että mitähän keinoja Stasnilta vielä löytyy niittymään yllättämiseksi. Ja käydään, kävikö Ville kysymässä? Kyllä, tämä on ihan oikein, nimittäin Ville käy kysymässä nyt sitä myöskin se yhtä laukaisupaikkaa, näin uskoisin. Se jäi jollakin tavalla epäselväksi ja nyt sitä todennäköisesti tässä Peltonen kävi vielä komentamassa, että se mennään katsomaan. Ja Tuomo Ruutiko nyt komennetaan sitten rangaistusaitioon. Tämä on nyt ihan ihmeellistä pelleilyä, siellä värinhän siellä pitäisi olla, mutta katsotaan nyt tämä tilanne, mitä siellä tutkitaan ensinnäkin. Tässä on se tilanne, mitä siellä tutkaillaan. Brown. Dustin Brown odottaa syöttöä. Nyt se tulee Meyerille. Meyerin laukaus. Se on helppoa niittymäelle. Ja sitten tulee rangaistus. Ja nyt vuorostaa Suomi tarjoilee. Ja sitten maasut Yhdysvalloille kaventaa. 49 sekuntia vielä kolmea vastaan pääsee Yhdysvallat pelaamaan, kun 35-10 kokonaispeliaikaa käytetty. Katsella sieltä Villin selän takaa, että isä antaa kiekkoolla. Nyt se tulee maalin kulmaraja Malone tilanteeseen. Peltonen on kuitenkin siellä ja hyvin. Pekka Saravo siellä painii nyt tällä hetkellä. Maalin edustalle tulee kiekko, sen hoitaa Rikku Haala pois sieltä. Ja vielä 15 sekuntia viidellä kolmea vastaan. Hyvin on toiminut ainakin nyt. Saravo edelleenkin siis painii hänellä Gillin kanssa. Sitten Haala. Nyt Korvolta putoaa Vailakin. Ja pääseekö siihen suomalaispelaaja väliin? Ei ainakaan vielä pääsee. Peltonen ei pääse sisään. Niin nyt tulee vaarallinen paikka Gillille maalin kulmalle. Mutta tälläkin kertaa Suomi selviää tilanteesta. Suomi saa neljännen kenttäpelaajan jäälle. Dustin Brown pyörittää peliä ja pyörittää sinne maalin eteen. Ja siinä on Ville Peltonen paikalla ja Peltonen tilanteen varmasti hoitaa. Ja tällä tavalla 17,5 minuuttia pelattu ottelun toista erää. Ottelu johtaa Suomi 3-0 ja lisääkö tässä on tulossa sitten, kun pelataan Nummelinille kiekko. Nummelin kääntää poikittain ja hienosti ja nopeasti tulee laukaus kuski siltä puolelta. Tämä kumi on toiminut muutaman kerran hyvin. Jukka Henkunen nytkin laukoja. Ja Henkunen Hoola pysäytetään varmasti Nummelin pysäyttäjänä Nummelin. Värinheim mukana hyökkäys Nummelin loistavasti Tuomo Ruudulle. Toiseen puolelle Ruudun laukaus Värinheim maalin edustalla. Ja Greg Anderson torjuu kaksi kertaa hyvin. Hyvä suomalaiskovio ja rangaistus on tulossa. Ja rangaistus on tulossa, se on Värinheimille ajassa 50-38. Lehtonen Kukkonen puolustajaparina, Korvo vapaana toisella puolella, maskimiestä vieläkään siellä ei ole. Nyt tulee keskelle sitten Meyerin laukaisupaikkaa ja Niittymäen vuorenvarma torjunta. Kyllä Niittymäki on niin vakuuttavassa vireessä, kyllä Niittymäen peli huokkuu sellaista itsevarmuutta ja se tarttuu kaikkiin pelaajiin. Kyllä kiekot eivät juurikaan pompi siellä, vaan ne limautuvat hanskaan niin kuin tässäkin tilanteessa. Ja silloin on helppo pelata. Kääntää vielä sinne puolustukseen ja sieltä sitten Alberts pelaa takaisin Maloneille. Värin taklaus uudestaan Alberts. Ja vielä kun saataisiin tämä tilanne hoidettua, nyt tulee laukaus, jonka Niittymäki näkee. Ja sitten peli on poikki. Ja peli on poikki sen vuoksi, että siinä osuu kiekko Niittymään kasvosuojukseen. Pelattu 13 minuuttia tasanottelun. Kolmatta erää Suomi johtaa 3-0. Maalintekijä päästään sitten liikkeelle. Värinheimä mukana hyökkäyksessä. Hall tulee sieltä. Jättää taitavasti Kukkoselle taustalle. Kukkonen ja komea laukaus! Lasse Kukkonen saa siitä Haalilta syötön ja näin kärppämiehen ranteetkin näköjään käyvät, kun entisellä Mateen pyytäjällä 54-27 on kokonaispeliaa käytetty ja peli on 4-0 ja Lasse Kukkonen tekee turnauksessa toisen maalinsa. Ja olipahan näyttävän näköinen hyökkäys, mutta ennen kaikkea komea maali. Riku Haal tuo kiekon, jättää Kukkoselle, Kukkonen pääsee vapaaseen paikkaan ja upea laukaus ohi Craig Andersonin. Ei Suomella montaa tilannetta ottelun kolmannessa erässä ole ollut, mutta jos tällä prosentilla käytetään, niin hyvä on. Lasse Kukkonen turnauksessa toinen maali ja maajoukkueessa kolmas maali ja komealla laukauksella peli on Suomelle 4-0 ja peli on saman tien myöskin selvä tietysti. Tässä ei tarvitse enää muuta kuin seurailla, pelaako Niittymäki nolla pelin. Koska sen verran vakuuttavasti Suomen peli on kuitenkin käynyt, vaikka kolmannen erän Yhdysvallat on ehkä aavistuksen verran peliä hallinnutkin. Tulee muutamassa aikaisemmassa pelissä, mutta väliäkö sillä, koska Suomella tätä leveyttä näyttää olevan. Sitten mennään jälleen keskeltä. Kallio ei pääse kuitenkaan jättämään. Hentuselle, joka riistää kuitenkin kiekon sieltä välittömästi, mutta syöttämään hän ei pääse. Kova taklaus Dustin Brownilta. Nummelin ennättää tähän tilanteeseen ja pääsee hoitamaan kiekon maalin edustalle. Dustin Brown pääsee uudestaan väliin. Ja 16 minuuttia täyttyy otteluun kolmestakin erätä tähän kiekkoon väliin. Viuhkola, Ryan Malone ja sitten Barryn kova ja komea taklaus. Ja Malone lähtee ainakin puolittain tällaisella maata kiertävälle radalle. Ja kaksi on pelattu tasan. Tulee sarja 7. voitto, eli vahvalta näyttää Yhdysvaltoja vastaan. Ja nollapeli kestääkö se loppuun saakka? Vielä näyttää ainakin siltä, kun
Korvolle pelataan kiekko viivalle. Niittymäki seuraa tarkkaavaisena, mistä se laukaus tulee. Ja sieltä se tulee. Ja varmasti Niittymäki torjuu kiekon ja sen ottaa Kallio. Kallio tavoittelee Hentusta. Väliin pääsee Slater. Slater, Sutter ja laukaus, jonka Niittymäki vangitsee tälläkin kertaa. Muutamalla nopealla siirrolla kiekko maalin eteen. Nyt tällaista turhaa härliä on aivan tarpeetonta sinne enää järjestää. Suomi on hoitanut homman puhtaasti ja nyt ei kannata enää kenenkään sen kummemmin kuumentua siellä. Jussi ei pääse kiekkoon sen sisään, pääsee Tuomo Ruutu. Ja vielä on 10 sekuntia peliaikaa, jälleen Tuomo Ruutu ottaa sitten Jussi Jokisen, jotta maalin eteen on hyvä. Ja komea on tilanne, mutta sen torjuu hienosti Greg Anderson. Mikko Koivu pääsee siitä ohjaamaan. Ja vielä yksi tilanne siitä tulee noin. Ja Anderson torjuu jälleen. Ja tällä kertaakin Mikko Koivun laukauksen peli on päättynyt. Ja Suomen leijonamiehistö pelaa komean voiton Yhdysvalloista 4-0 Antero Niittymäelle. 0 peli, vakuuttava näyttö tällä kertaa leijonien taidoista. Ensimmäisen erän alkua lukuun ottamatta ajassa 2:21 rankkari, jonka torjui Stastin rankkarin torjui Niittymäki ja siitä lähti leijonamiehistön vyöry käyntiin. Ja se viimeinen vyörykin oli tuoda vielä viidennen maalin tämän ottelun. Suomalaisahmoja ilman muuta Niittymään lisäksi Mikko Koivu.